Sinäkö tykkäät siitä? Ja hirveet vauhdit. Joo. Onko hieno skeittiramppi? Onko se vähän se on eri mallinen. Siinä on eri profiili. Se on paljon haastavampi, mutta upeasti. Mutta älä ehkä laske se pepulla alas, se on niin hurkka. Selkeästi täällä on ollut tää jalkapallokenttä ahkeralla käytöllä, kun on jäänyt jäljet, kun maaleja on tullut. Ja mun silmäähän toi nurmi näyttää, tekonurmi näyttää ihan hyvältä, mutta minähän en näistä mitään oikein ymmärrä. Mutta edelleen tääkin on tosi paahteinen paikka, että onneksi tässä käy tää tuuli. Ne taitaa kuule olla semmosia aikuisten jumppavehkeitä. Otetaan kypärä pois sitten. Pari kertaa vielä. Että! Pakko sanoa, että jos tää on se Mäntsälän edustuspuisto ja muu, niin olisin toivonut, että täällä olisi ollut vähän monipuolisemmin tää puusto. Että olisi käytetty paljon erilaisia puita, että olisi ollut semmonen mini-arboreettum-tyyppinen, että nyt on erityyppistä kuusta, että mä en tiedä, onko tää mäntsäläläinen surukuusi, joka on tästä läheltä, oliko se Sälinkään metsiköstä vai mitä, mutta muuten tää on tämmöstä kuusta, muutamaa erilaista mäntyä, koivua. Et kieltämättä ehkä vähän tylsä, että täällä paikalla olisi ollut mahdollisuus vaikka mihin. Muutamia semmosia ihan perusjuttuja, että hurmevaahteraa, tammea, jotain tämmöstä, niin olisi ollut paljon monipuolisempi. Ja luki tosta, että tää on parkourrata. Tässä voidaan tehdä sitä parkouria, mitä te teette tuolla kallioilla ja kivikossa. Tää on paljon parempi, kun tässä on turvallinen. Niin, sinä parkourasit jo sinne. Tää paikka hyötyisi tosi paljon, jos tässä olisi vähän eri tavalla näitä varjostavia elementtejä. Sitten tässä ei ole mitään semmoista istuinpaikkaa, että tuolla skeittiramppien luona kyllä on, mutta voisi olla tässä varjossa, että voisi katsoa näitä parkour-suorituksia, pitää omat romut tässä, jos saa parkouraamassa tai sitten tuolla pelaamassa. Että olisi semmoisia varjoisia paikkoja, mihin vetäytyy, ja sen voisi toteuttaa just tämmöisillä kaikilla lehtipuilla. Niin sitten syksyllä ja talvella ja aikaisin keväällä, niin ne ei sitten varjostaisi. Tää on tosi kiva, kun tässä on tää pienempien puisto, missä on isommillekin asioita. Muista ottaa kypärä pois päästä, jos aiot kiivetä. Mut sit tässä ongelmaksi muodostuu se, että jos on isompia lapsia, ne on tuolla koivikon takana parkouraamassa, skeittaamassa, pelaamassa. Niin aikamoiset keuhkot saa olla, että saa karjuttua, ja täällä on aikamoinen toi liikenteen häly. Ja sit tää jatkuva tuuli ja lehtien kahina näin kesällä, niin kyllä peittää jonkun verran sitä ääntä. Mutta on tosi ihanaa, että täällä on tämmönen ihan hauska pienemmille lapsille. Ja selkeästi on käytössä, kun täällä on ihmisten omia hiekkaleluja jätetty ja kerätty. Ja ilmeisesti ne säilyykin hyvin. Henkilökohtaisesti uskon, että tämä puisto jää ainakin toistaiseksi meillä vähemmällä käytöllä.
sen sijainnin vuoksi ja sitten myös sen vuoksi, että me ehkä saadaan näitä samoja asioita noista muista puistoista, mutta sitten kun lapset kasvaa, niin varmaan toi parkour-systeemi vetää sitten puoleensa ihan eri tavalla. Oi oi! Päästä vaan irti ja jousta polvilla. Hieno!